Joo. No niin, ollaan saatu kiuas korjattua ja paikalleen. Katsotaan minkälaisen löylyyn se antaa. Huomenna lähdetään Kymille tosiaan pro-kisoihin. Koittaa vähän semisliksiä ja katsotaan saataisiko me tuossa lauteella sitten hierottua suunnitelmat sinne kohdalleen. Ekat treenit ajettu semillä ja päästiin kolme vetoa, 3,5 vetoa ajaan. Aika hyvältä tuntui. Tarkka rengas ajaa. Yllätti vähän se pito, että se ei ollut ihan sitä mitä odotettiin. Tein, että pitää paljon enemmän, mutta ei sitten pitänytkään. Mutta ihan hyvä fiilis, kohta toinen treeni. Ykkösklippi kun päästään, niin se loppurata sitten menee ihan hyvin. Meidän onneksi siellä nyt on muillakin ongelmia siinä ykköskivillä, että Henry on niin tarkka aina. Hyvällä fiiliksellä. Että se oli huima parannus. Joo, kyllä. Hienosti meni. Ei mitään siitä. 25 pistettä jäi että... No, ei mitään. Näillä mennään ja katsotaan, jatketaanko huomenna. Eiköhän se huomiselle riitä. Miltä se semisliksi tuntuu nyt, että sä oot eka kertaa ajamassa kunnon pitopyörällä?
No kyllä se tuntuu siltä, että olisi ehkä kannattanut käydä aiemminkin sitä testaamassa vähän, että nämä kisat oli varmaan vähän väärä lähtökohta, mutta kyllä se koko ajan alkaa tuntua paremmalta. No eihän se mitään, 7-5,5, niin eikä sillä huomisella olla, niin saat lisää treeniä huomenna aamulla. Nimenomaan joo. Ei muuta kuin tsemppiä huomiseen. Kiitos paljon. Joo, lajittelut ajatu tältä päivältä. Ekasta vedosta 6-1 siinä oli semmonen ongelma. Meillä oli hemmetin hyviä treenivetoja, oli niinku 3 pohjilla, millä oltais kyllä saatu varmasti paljon parempia. No ykkösklipillä mulla meni ylikulmaan se, käytännössä auto pyörähti. Että olisi ollut varmaan ihan nolla veto, mutta siitä nyt tuli 61 pistettä. Ja ei mitään, seuraavaa vetoa sitten saatiin aika paljonkin parempi veto. Siitä saatiin sitten 7,5 ja ollaan nyt sitten siellä 31 tällä hetkellä. Huomenna nyt ajetaan, mutta siellä tulee sitten kärki vastaan heti ensimmäisenä. Mutta siistiä on ollut kyllä tänäänkin ja ollaan saatu ihan hyvää kosketusta tuohon uuteen renkaaseen. Ja huomenna aamulla päästään sitten pari ajoa ajaa vielä. Ihan varmasti saadaan kyllä täältä hyviä kokemuksia jatkoa. Ehkä laitetaan ne tohon. Ja nyt auto otti tänään vähän lämpöjä, niin koitetaan saada tämmöstä tuulitunnelia tähän rakennettua, että varmaan tilkitään vielä täältä pyörän kaaria, kun niitä jouduttiin leikkaamaan tuohon semille, niin isommaksi tehdään sinne vielä pienet lätkät tonne pyörän kaarien ja saataisiin pysyä toi lämmät kurissa. Ja voi olla, että sinne tulee semmoista pientä ilmalusta. Täällä nyt tapahtuu jotain, niin minkä takia se ilma, mä veikkaan, että se tulee takaisin. Se kiertää tässä syyllärin ympärillä se sama ilma. Mulla on semmonen tunne. Tekniseen ongelmaan meillä meni perästä tumppi poikki, eli se mihin meillä on vetoakseli tulee kiinni siinä entryviivalla. Muuten oli kyllä aamutreeneissä ja muissa oli sellaiset maitti päällänsä, että saatiin sinne tosi hyviä liinivetoja ja ihan ok chase-vetoja siihen myöskin, että nyt kyllä harmittaa valtavasti. Tallikaveri haanpäänä vastaan ajettiin ja harmittaa kovasti ja katsotaan tullaanko ensi vuonna tänne takaisin ottaa revanssi.